Joo, joo. Valkoista on, mutta ei ole enää Fuerteventuraa hiekkaa, vaan suomalaista lunta. Maisemat vähän vaihtunut edellisestä videon kuvauksesta. Oli siitä Kanarian saarilta. No, viikko sitten joo. Nyt täällä Jyväskylässä olen kotona. Tässä ajattelin tehdä uutta videota viikon tauon jälkeen. Menin katsomaan Hipposhallille noita Hippohallikisoja. Mikä se on nimeltään? Hallikisoja kuitenkin. Niin mä ajattelin, että teen tästä video. Eniten kiinnostaa ehkä noin 800 metrin juoksut. Ei ole pitempiä matkoja tällä kertaa. Niin mennäänpä tuonne Hippokselle sitten. Lunta on. Tässä autokin tuossa putsata lumesta. Ihan hieno keli. Aurinko paistelee. Olisiko pakkasta? Ihan vähän, ei ole paljon. Mutta tällaista hommaa. Hienosta. Vähän tämmöistä kotimaista lumen luontia tosiaan. Ei ollut viikko sitten näin kylmä. Mutta täällä edellään Suomessa ja tosiaan lumihommat tehtävässä. Saadaan Suzuki liikkeelle. Täppäsin tuossa äsken kuvan tuosta hupparista, joka on tämän takin alla. Maken kanssa ostettiin sieltä Fuerteventuran lentokentältä uudet samanlaiset hupparit. Sanottiin, että tiimihupparit. Se on joku surffareiden merkki, No Work Team. Tämmönen ihan hauska juttu, mutta siitä tuossa äsken näkyy kuva mahdollisesti. Ei kauheasti miettiä tätä juttua siltä. Hipposhalli. Täällä tuli oltua kesällä. Kesällä kuvasin viimeksi tästä videon. Pistän tuohon vaikka linkin. Kävin siellä JK:n toimistolla silloin. Nyt mennään tonne Hipposhallille katsomaan kisoja. Tääkin puretaan pois joskus. Nyt 94 rakennettu, että 30 vuotta taitaa olla ikää. Täältä löytyy Hipposhalli, täys tohina käynnissä tällä hetkellä. En tiedä mitä lajia mahtaa olla menossa. Pituushyppy seiväs tai muuta. Kasinjuoksut ainakin kiinnostaa eniten. Ne on 1,5 tunnin päästä, kello on 2:30, niin 4 vasta. Katsotaan tässä vähän muitakin sitten juoksuja samalla. Palvelutila täällä Hipposhallin yläkerrassa. Monnin Petteri ja Airaksisen Teemu täällä naputtelee tuloksia. Tuolla kohta lähtee 150 metriä ja Viljami Kaasalainen lähtee vetää 150. Täällä on myös muitakin matkoja tarjolla. 200 ja oliko 300kin. Tämän näköistä on täällä Hipposhallilla. Kohta lähtee. En tiedä mikä, onko suur meidän 15.94.
Mikon edellinen ennätys 5. En tiedä mikä oli, mutta tota Ville Mikaasen 15.94 oli aika. Suomen ennätys harvemmin juostulla 150 metrin matkalla. Väliaika, kahvit juotuna, mennään katsoa kisoja tuota kaseja kohta tuota. Tuolla noin Joonas Kumpulainen, sitten on tuo Ville Lampina ainakin kovimmasta päästä. Saa nähdä minkälaisia aikoja juoksevat sitten. Täällä ei teitä tuolla palkaluilla. Aha, siellä on muuten tuttu Lippiskin myynnissä. Oli reissussa tämän mukaan. Uusia kenkiä meinaa, niin tossa olisi yksi vaihtoehto. Niin balanse. Toinen vaihtoehto on Adidaksen Avanti. Näissä on vähän tuota pohjaa enemmän, en tiedä. Jommat kummat ehkä sitten ensi kesänä pitäisi hankkia. Antelo Alakorven tää myyntipiste. Täältä löytyy kyllä. Verkkokauppakin on Urheilushopilla. Antelo joskus sponssas silloin kun olin nuori tulevaisuuden lupausta. Tää mainostaa Urheilushoppia tässä vähän se. Siinä palkintopalli odottaa. Täällä on tota kasin juoksijat valmistautumassa. Pojat tossa juoksi, nyt lähtee vähän vanhemmat. Katsotaanko tota Hakkaraisen Heikkiä tai Huuskasen Jussia sitten seuraavassa lähdössä täällä jossakin. Hassi 15390 vaikutti myös tyytyväiseltä, että varmaan on ihan Heikko Korpikalo 157 neljäntenä, Reinikainen tunne 157, mutta tämmösiä aikoja tota kasilla tällä kertaa. Thank you.
kisat alkaa olla ohi, lähden tota kotia videoiden tekoon. Ihan kiva oli katsoa noita kasin juoksujakin tuossa tota loppuvaiheessa. Kuvaisin kännykkäkamerallakin jonkin verran, niin koitan saada ne tähän liitettyä tähän samalle pätkälle, mutta tota, videon tekoon. Ja jos tykkäsit, niin peukkua ja näin poispäin tuttuun tapaan. Morjesta!